Polttoainepäästöt tuottavat merkittävän osan Suomen kasvihuonekaasupäästöistä. On tärkeää, että kaikki ottavat vastuun tässä asiassa ja kantavat oman kortensa kekoon. Ekoajotapa-kurssi voi vähentää jopa 20% yrityksesi polttoaineen kulutusta. Lisäksi se auttaa työntekijöitäsi ajamaan turvallisemmin ja välttämään onnettomuuksia. Kurssiin ilmoittaudutaan lähettämällä tekstiviesti lyhytnumeroon. Kurssin aikana osallistujat saavat matkapuhelimeensa viestin kerran päivässä. Oppiminen tapahtuu valmentavien viestien, opetusvideoiden, vinkkien ja vuorovaikutteisten tehtävien muodossa. Tämän jälkeen kurssin osanottajat suorittavat myös käytännön ajoharjoittelun. Kurssi on jaettu 2 osaan. Ensimmäinen osa koostuu 2 viikkoa kestävästä teoriaosuudesta, jonka aikana osallistujat saavat opetusviestin ja vuorovaikutteisen tehtävän matkapuhelimeensa kerran päivässä. Kurssi päättyy 2 käytännön ajokertaan. Kurssin osanottajat kokeilevat eri ajotapatekniikoita ja arvioivat tekniikoiden tehoa. Ajokertoja valvovat kokeneet kouluttajat. Siten osanottajat saavat täsmällistä palautetta kehittääkseen ajotaitoaan. On tärkeää, että osanottajat ovat käyneet teoriaosuuden etukäteen läpi. Olennaista on ymmärtää ajotavan merkitys ja kyky sopeuttaa se vallitsevan liikennetilanteeseen, jotta polttoaineen kulutusta voidaan aina vähentää. Kurssin jälkeen osanottajat ovat oppineet yksinkertaisia tekniikoita turvalliseen ja ympäristöystävälliseen ajoon. Ekotehokkaalla ajamisella voi vähentää polttoainekulutusta sekä haitallisia päästöjä jopa 20%. Esimerkiksi ajamalla 25 000 kilometriä vuodessa voi säästää jopa yli 600 €. Ekoajotapa-kurssi henkilökunnalle takaa turvallisemman ajotavan, vähentää haitallisia päästöjä sekä polttoainekuluja ja samalla vahvistaa yhtiön ympäristöprofiilia. Olisiko tämä kiinnostavaa yrityksellesi? Ota yhteyttä jo tänään.